Tällä arkikosteella liikutaan huhtikuun puolella tuolla Erkylässä ja sitten liikutaan tässä toukokuun puolenvälin paikkeilla arki-iltalenkkejä tässä Ikien kylän ympäristössä. Katsotaan millainen kooste saatiin aikaiseksi. Mahtava iltakeli, keskiviikko ilta. Täpäri pääsi pitkästä aikaa ulos. Viimeisimmät lenkit on ollut hyvin pitkälti yhteislenkkejä läskipyörällä, mikä on ollut mukavaa vaihtelua. Mutta nyt on tilanne kääntynyt päälaelleen. Täpäri on seissyt tallissa aika paljon ja läski on ollut aktiivia, jossa joten annetaan välillä tällekin huomiota. Että mukavaa vaihteluhan tää taas onkin. Vähän ajoasento erilainen ja reittisuunnitelmakin on vähän erilainen. Erkylässä mennään. Erkylä, Hausjärvi. Ollaan siis karanteenialueen ulkopuolella Hämeen puolella Kanta-Hämeessä. Aika kova tuuli täällä, mutta tänne mettää ei käy, mutta männyt pitää hyvää huminaa. Yllättävän hiljasta on poluilla. Pitää olla tarkkana, kun kaikki ketkä nämä reitit tietää, ne ajaa yleensä toisinpäin. Täältä tulee nämä vauhdikkaat määrät. Mä ajattelin tänään vähän tehdä reisijumppaa ja ajella ylämäki. Nyt vaan katse ylhäällä, niin kerkee tehdä tilaa, jos joku sujahtaa vastaan. Tästä on vähän flow nyt kaukana näin päin haettuna, mutta toisaalta nyt on niukat ajat, niin ei saa nauttia liikaa ajamisestakaan. Hei vaan, taas tämän päällä. Ihan hieno fiilis. Nyt olisi mäet takana, ei se nyt hassumpi loppujen lopuksi ollut. Aloin arpoon tästä, mihin suuntaan lähtisi. Tunnin ollut nyt liikenteessä. Sauna olisi toisen tunnin jälkeen valmis. Riihimäki varmaankin olisi suunta. Mutta meneekö sitten taas aikataulu? Kuinka tiukoilla? Ei olisi tarkoitus näitä arkilenkkejä venyttää ainakaan 2 tunnin ylitteen. Mielellähän saisi olla siellä 1,5 tunnissa. Jää sitten viikonlopullekin vähän paukkuja, jos sattuu tulee jotain hyviä pidempiä retkiä tarjolle.
niitä ylämäkiähän tänään piti ajaa. Ajetaan sitten. Puhtaasti kesää jo suunniteltu, kuteet päällä. Ajokengät on ainoat, mitkä on välikausimallia. Vähän vältellä tätä kura- ja märän lentämistä. Ne ei ole sit turhan vilakkailla himaa. Laitoin äsken WhatsAppista testimielessä sijainnin jakoon kahteen eri ryhmään. En keksi syytä, miksei se toimisi. Vaikka kuin monessa ryhmässä. Perinteisesti sitä tulee käytettyä vaan tuohon kotiryhmään jakamisen. Laitoin huvikseen sitten tuohon MTP-ryhmään kanssa. Katsotaan, kuin se siellä näkyy. Jätkiltä varmaan palautetta tulee. Täällä on ihan mielenkiintoinen. Raikasta pätkää. Tää oli tää loppupää vähän märempää möyrymistä, mutasta, enempi fätti kamaa mun mielestä, mutta alkulenkkihän olikin sitten kohtuullisen kuivaa. Arkilenkki alkaa lähestymään loppua. Tässä on hetken päästä toi Riihimäki-Lahti junaradan ylitys ja sit siirrytäänkin kohti Hikiää. Siitä ei enää pitkä matka ole kylälle.
Kyllä tää yllättävän märkää vielä on paikkapaikoin, mutta toisaalta kyllä tuo mäntymetsis neulaspolulla alkaa olla aika lähellä vastaavia olosuhteita kuin kesäaikaan on, tai ainakin alkukesään. Aika hyvää paana. Ja hyvä lenkki ja pään tuuletus. Sitä kaivattiin tänään vähän normaalia enemmän. Tää on aika hapokas mäki. Mäki fillarilla tulee. Kylläpä pistä. Ei mennä palata. Komea on keli taas, vaikka vaihtuukin tunnin välein. Nyt on taas se kaunis hetki, että ei saada rakeita ja tuulen miljoonaa. Tänään onkin vaihtelun vuoksi fatbike alla ja reitit vähän enemmän sen mukaisia sitten körötellään, mutta kiipeillä vähän erilaisiin paikkoihin kuin mihinkä tuolla
kapereen kanssa viittiin lähteä menemään. Siihen onkin joltain metsän eläimeltä tippunut taustapeili kesken lennon varmaan tai juoksemisen. Näitähän aina löytyy. Taas on reitti valinta oikein kuin pelkkää alamäkä. Oho. Kurvit tuore. Tää ei ole edelleenkään yhtä nopea liikkeessään tää fätti kuin toi täppäri. Tää on aina vähän huono, kun olet edellispäivä ajan täppärillä ja sit lähdet taittamaan tätä polulle ja huomaatkin, että kurvi meni jo ja pyörä ei ole vielä taittunut. Ei ole onneksi kertaa käynyt mitään tommosia harmittomia, lähinnä hauskoja tilanteita. Tällä hetkellä tää fatbike-ajelu on kyllä jollain tapaa mielekkäämpää. Se on varmaan osa syy. Mulla on toi Trekin Fuel EX8, niin siinä olisi nyt niinku ensihuollot tekeillä tuohon etupäähän ja takajouseen. Siis ei ole kertaakaan huolettua, takajousi alkaa olla ainakin ihan oikeasti huollon tarpeessa. Siinä on semmoista nykytystä pinta-asennossa ja se vähän pitelee jollain tapaa ääniä muutenkin kiurakoissa semmosia, mitä se ei ole pitänyt. Mulla on ekaa kertaa nyt toi täysjousto muutenkin huoltokohteena aina ollut tää fatbike vaan, missä ei jousituksen kanssa kausihuolto. Ja nyt mulla on täppäri on menossa tohon fillariosaan Riihimäelle huoltoon. Pääsyy siihen on fillariosa hyvä maine ja vahvat suositukset. Niin en miettinyt toisia vaihtoehtoja, kun se vielä kaiken lisäksi nykyään tässä naapurikylässä sijaitsee. Mä veikkaan, että täppäri innostus taas kiihtyy, kun alusta ei enää tee ylimääräisiä ääniä. Ja muutenkin sinne saadaan nyt tehtyä enemmän kustomoitu alusta kuin mitä siinä oli uutuuttaan ja omiin painoihin säädettynä. Nyt siihen voi antaa itse niin oikeat toiveet ja tarkat tämänhetkiset painot repun kanssa ja näin poispäin. Mä veikkaan, että ajettavuus paranee enemmän kuin osaa taas kuvitellakaan. Pitää kokeilla ajaa tästä nyt. Tästä sitten. Muutenkin on niin kömpelö tällä kiinteellä satulla tolpaa tämmöisissä hankalemmissa alamäissä ja kivikoissa, kun toi meinaa aina tipauttaa tai lyödä kulkusille toi penkki, tai sit jos menee tonne renkaan päälle rajusti, niin siellä on riski, että sieltä ei tulla takaisin reippaasti sit kun tarvitsee. Siinä se kuuluu se satula tolpa. Penkki rösähti yläasentoon. Tai jollakin seisalla joku aika. Ehkä vapaa mennyt pysähtyä. Laitetaan satula semmoiseen asentoon, ettei tarvitse nupin päällä istua loppureissuun. Tää vaitin, ainakin mikä tässä vitosessa 5 Pros on tää vakio satulatolppa ja toi hammastus, mikä pitää satulaa, niin se ei kyllä tämmöselle kaverille, mikä painaa se
95-satku riippuen päivästä ja varusteista. Siinä kohtaa, kun tuon vauhdin kanssa tällä tuonne satulan perälle sen satkun, niin tämä hammastus ei kyllä riitä pitämään tätä satulaa oikeassa asennossa, vaikka se olisi kiristetty semmoiseen momenttiin, mikä ei normaalisti tarpeen olisi. Mutta jostain syystä ei ole tullut päivitettyä tuota tolppaa. Ehkä jonain päivänä siihen palaa hermo, niin sit raaskii se 40 käyttää tähän aiheeseen. Mutta ihan hyvinhän toi kaikessa peruskäytös vielä. Se on yleensä aina just joku tommonen alamäki, missä on kova töyssy tai muu. Ja sä vahingossa kolautat perseellä tuohon penkkiin. Silloin se käy. Vasta toka kerta tänä vuonna kilometriä on jokunen tullut, että ei välttämättä ole vaivana ollenkaan, jos ei ole näin painava ja ajelee vähän teknisemmin, eli kroppa on oikeassa paikassa oikeaan aikaan, eikä satulan päällä silloin, kun tulee se kovin töyssy. Tämmönen arkikooste ekstra tällä kertaa. Tehdään lisää taas, kun tyhjennellään muistikortteja. Ja tulee taas arkileikeen pidetty kameraa mukana. Seuraaviin seikkailuun ja katsotaan, tuleeko tässä helatorstai hienolla lisää videoita vai mitä kielit sanoo. Minkä näköistä reissua luvassa. Sitähän voisi jossain vaikka innostua käydä ja pakkaa vaikka toi drone tonne reppuun mukaan, jos ei näytä kovin sateiselta. Kerit, et sitä raskista ajelluttaa sitten.